iltaa. Meikäläinen pisti vähän kiehumaan nyt paremmin tätä tämmösen kattilan. Täällä on kiehumassa. Tcharam! Täällä on perunaa kiehumassa kattilassa. On perunaa kiehumassa. Perunaa kiehuu siinä. Sitten meikäläisen on tefalin pannu tässä valmiina. Se ei ole päällä vielä, tää tefalin pannu. Tefalin pannu ei ole vielä päällä, mutta se kohta laitetaan päälle. Tää pannu pistetään kohta päälle. Ja kun tää pannu sitten heitetään kohta päälle, niin sinne pannuun sitten sujahtaa kohta tällaista vekejauhelliha. Kasvisjauheliha veke sujahtaa kuumaan pannuun tonne kohta. Sitten sinne tulee sipulia tulee sinne joukkoon. Sitten kun sinä laitettu toi vekejauhis ja tuota sipulia, niin sitten mä otan täältä pakkasesta. Sitten mä otan sitten pakkasesta kyytipaista tällaisen, mikä tää nyt on, tämmösen wokkivihannespussin. Tommosen mä otan sitten kohta tuolta pakkasesta tuohon pannulle ja haudutan sitä tässä pannulla. Haudutan tässä pannulla sitä, ja täältä tulee kohta perunoita, niin mä kohta kun tää lähtee kiehumaan, niin mä pistän levyn pienemmälle ja alan tekee noita jauhelihaa, veke, sipuli ja sitten sitä wokkivihannesekoitusta tähän näin hauduttamalla tässä. Tässä näin, kun täältä tulee nämä sitten ja miten hyvin tulee sapuskaa. Onks tää vähän niinku kunnollista sapuskaa nyt tällä kertaa, ettei mitään papuja ja sipulia ja juustoa naamariin. Vai onks tää sitten kunnon sapuskaa sitten pitkästä aikaa tällaista? Nyt on sapuskaa tulossa, että lähtee. Sapuskaa tulee, että lähtee. Joo. Mä rupeen tässä laittamaan sapuskaa sitten. Tää nälkäkin tässä olisi jo jonkunlainen nälkä, mutta ei tässä viitti mitään vielä syödä, kun sit voi syödä tässä hetken. Noin tunnin päästä voi sitten syödä, mutta ei tässä vielä voi syödä mitään. Kun ei tämä ruoka tule 5 minuutissa, että mä vaan sormia napsautan ja 5 minuutissa saisi ruoka valmista, niin se ei tule ihan 5 minuutissa. Niin kuin, että ruoka on valmista. Tässä menee vielä jonkun aikaa, kun mä tämän ruoan valmistan, niin tällaista tapauksessa, tällaista ruokaa täällä valmistellaan. Eikö se ole hienoa, kun ruoka valmistuu täällä näppärästi? Kohta alkaa peruna kiehuun, kun mä tulin tähän kotiin, kun mä olin tuossa ulkona vähän päivystämässä, että sellaista pikkupäivitystä ulkona. Ja kello huutaa ton verran. Ja onneksi ei tänään, tässä on ollut muutama tunti enää, kun posti pitäisi tulla, mutta toivottavasti ei tule enää postilta, ettei posti, onneksi ei Kusti enää polje tai posti tuo mitään enää, mulle mitään niin kuin tätä fiksuruuan lähetystä. Toivottavasti ei tule enää fiksuruuan lähetystä. Toivottavasti se oli jo tuossa aamulla, mikä tuli. Niin täytyy toivoa, että se oli siinä. Nyt lähti potut kiehumaan. Ja vedetään levy kakkoselle ja potut lähti siinä kiehumaan mukavasti. Potut kiehuu siinä mukavasti ja nyt voisi laittaa sitten levyä kutoselle. Pitäisikö sinne laittaa vähän öljyä tonne? Nehän kiehuu siellä mukavasti. Kohta tulee perunat ja nyt heitetään vähän öljyä pannulle ja öljyä pannulle. Täytyy pestä kädet. Täytyy kädet huuhtasta tossa, kun täällä ulkoa justiin tuli, niin pitää kädet huuhtasta. Aina kun tulee ulkoa, niin pitää kädet pestä. Muistakaa kädet pestä, kun tulette ulkoa sitten sisälle, niin peskää kädet heti.
ja näin. Ja tämmössä tällä kertaa. Kattila pöhisee siinä mukavasti. Näin. Näin. Onks tämä jo kuuma levy? Sinne vähän öljyä pikkusen. Pannulle vähän öljyä. Meillä on täällä tämmöstä kuin keijuöljy. Keijuöljyä laitetaan tänne omega kolmosen, mikä rasvapitoisuus onkaan sitten. Sitä laitettiin sinne ja... Sinne meni paistinpannulle sinne, se meni sitten tähän paistinpannulle, kun se huutaa kutosella toi paistinpannu sitten. Ja sitten mä laitan sinne jo ton vekejauhiksen sinne noin. Sinne meni jauhis siihen sitten. Se meni sinne, se jauhis, se ei ole vielä... Ei ole vielä kypsää toi, mutta perunat kohta voi olla kypsää. Kohta tulee perunat tuolta, aika nopeasti tulee perunat. Tää ei ole vielä kypsä tää pannu. Pannulla meillä on sitten, oi, naamaritetaan. Sitten meillä on tämmönen kansi tälle pannulle, että se voi laittaa kannen päälle ja hauduttaa täällä kannen sisällä tätä sapuskaa mukavasti. Ja sellaista. No. No menisikö tää nytte? Menekös? Mikä tässä kanittaa? No mikä tässä kanittaa, kun tää ei vois mennä tähän pussukkaan? Äsh. Meneekö se näin? No näin se sitten meni. Noin se sitten meni toi pussukka, tämä loppu. Ruoka tänne ja sitten tää muoveihin sitten. Noin ja nyt otetaan perunoitakin, voidaan koittaa täällä. Ei oo vielä perunat tulleet. Ei oo tulleet perunat vielä. Nyt alkaa jauhis tää vekejuttu tulemaan täältä kohta. Ei ole vielä sulanut, ei ole sulanut tarpeeksi, mutta kohta. Kohta se sulaa. Tää on kuin jauhelihaa, mutta tää on veke. Tää on jauhelihaa, mutta vekeversiona, kasvisversiona. Tänne täytyy sitä kohta pilkkoa sipulia, mutta sipulin pilkkomisessa menee sitten hetki. Te voitte sillä aikaa katsella tätä vai jos te haluatte katsoa mun sipulin pilkkomista, sekin onnistuu tässä ihan nyt näin. Näin tässä sitten. Saamari! Oh, kun mulla rupes aivastuttaa. Saamari, kun aivastuttaa.
Lisää tulee! Kuivastuttaa! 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 Kun aivastuttaa! Kun aivastuttaa nyt niin kauan! Tuottaa! Hitto! Saatanaa! Sori kielenkäyttö. Kun mä rupes niin vietävästi aivastaan. Mä en voinut sille mitään, että mua rupes aivastaa vieläkin. En voi sille mitään, kun aivastaa vieläkin niin saatanasti. Sori kielenkäyttö. Ja sitten mua kirvelee tosta sormen päästä, kun siihen tuli haaveri. Eilen tuli siihen haaveri muovelista. Kirpelee nyt toi haava tossa. Sinne meni sipulia joukkoon. Näin. Noin, sinne meni sipalit meni sinne ja se on siinä ja sellaista. Pitäisikö tänne vähän suolaa pistää tulemaan?
suola. Sitten mä voisin laittaa sinne tätä valkosipulijauhetta. Paprikajauhetta. Näin. Näin, näette siitä jotain. Varmaan tulee ihan maistuvaa sapuskaa. Kyllä täällä ruokaakin tehdään, kun sille päälle satutaan, mutta mä oon vaan niin laiska tekee ruokaa. Noin. Oho, se lähti lattialle, se menee oskiin. Noin. Sinne meni vokkivihannespussi. Kansi päälle ja se on siinä. Sinne meni tämmönen taivokki. Noin. Se on siinä. Nyt se antaa hautua siinä. Nyt voidaan katsoa tonne, mitä on perunoitten tilanne tonne. Perunoitten tilanne tuolla. Avataan kansi ja katsotaan. Ei oo vielä perunat kypsiä, mutta nekin jäävät siellä. Joo, tämmöistä sapuskaa tällä kertaa ruvettiin tässä valmistaan. Ruvettiin valmistaa vähän sapuskaa. Sapuskaa sitten ruvettiin vähän tässä valmistamaan. Tuleeko herkullista sapuskaa? Vai mitä tässä tulee sitten? Tuleeko tästä maistuva sapuska? Näin. Laitetaan levyä. Mä laitoin levyn neloselle, että tulisi vähän joutusammin tää sapuska tässä. Eiköhän tästä maistuva sapuska tuu. Tämmöistä sapuskaa nyt tällä kertaa, että nyt tehdään sapuska ja joku on siellä pyörryksissä, että nyt se laittaa siellä kunnon ruokaa. Se ei tee sikojen sapuskaa, vaan tekee ruokaa. Ja mä todistan teille, että miten ruokaa tehdään. Mä pystyn tekemään ruokaa, jos mä sille päälle satun. Ja nythän mä teen sitä ruokaa. Näin. Tällaista. Ei tässä sen kummempaa. Tällaista tällä kertaa ja näihin kuviin ja näihin tunnelimiin mä jään valmistamaan tämän sapuskan tästä loppuun ja katsellaan taas sitten, minkälaista ruokaa siitä tuli. Täällä sitä ruokaa valmistetaan ja mä lisäsin tuonne ruoan joukkoon vielä tämmösen purkin. Kiitos lahjoittaneelle tällaisesta. Mä lisäsin tällaisen tonne tämän ruuan joukkoon tähän näin. Levy on ollut nelosella. Mä oon hauduttanut tätä sapuskaa ja mä oon tästä valmistanut tätä sapuskaa. Ja tästä tulee aika mahtava, maittava sapuska. Sitten kun tätä on näin mukavasti tässä. Ja se hautuu siinä mukavasti, siinä hautuilee. Levyn voi laittaa kakkoselle. Sitten mä oon täältä kattonut tonne.
tonne mä oon katsonut, että miten nämä perunat jaksaa täällä. Kiehuu sieltä. Joo, kyllä ne... Kyllä perunat alkaa ihan just... Nyt alkaisi perunat varmaan oleenkin. Otetaan levy pois päältä perunoista. Ja vesi voidaan kohta ottaa perunoista pois, niin alkaa perunat oleen. Ja tämä ei vielä ihan tässä, tämä sapuska ei ihan vielä tässä ole tullut. Tämä tulee tästä kohta, tämä. Tämä sapuska tulee tästä ihan kohta. Niin mä pääsen kohta syömään. Bon appetit. Hyvä ruoka, parempi mieli. Näitä on aika lailla tässä haurutettu tätä sapuskaa. Niin tämä saa jäädä tähän hautuun hetkeksi. Ja sitten perunat tulee ihan kohta, perunat on kohta valmiita. Mä otin levyn pois päältä ja antaa niiden hetkellä tuossa vedessä, niin mä otan kohta veden pois siitä ja tuun sitten kohta syömään. Tämmöstä sapuskaa tällä kertaa. Oi. Kattila kiinni. Ja saa hautua siinä mukavasti ja sellaista. No levyn voi laittaa jo ykkösellekin, mutta semmoiset sapuskat tällä kertaa. Kohta syömään. No niin, nyt tällä lähdetään syömään sitten tätä sapuskaa sitten. Lähdemme syömään sitten tästä tätä sapuskaa sitten. Tosta ainakin peruna tohon. Otan mä vielä toisenkin perunan tähän lautaselle. Kaksi isoa jättiperunaa siihen. Näin. Perunaa kyytipojaksi tohon noin. Ja sitten tästä vähän tätä sapuskaa tässä tähän perunan päälle sitten näin. Näin. Tosta voi laittaa kantta päälle. Ne säilyisi täällä mukavasti haurutettuna noin. Säilyy mukavasti haurutettuna siinä ja purkki tästä lähti lattialle, vaan yksi purkki, mutta se ei haittaa mennä aika meininkiä. Niin tästä sitten maistetaan sitten tästä sitten. Mä laitan siihen vähän ketsuppia päälle sitten tästä, niin näin, semmonen bon appetit. Ja ei muuta kuin hyvää ruokahalua kaikille ja tästä. Perunat on kohdallaan. Ai, kun on perunat kohdallaan. On. Kyllä on sapuska kohdallaan. Ei voi muuta sanoa. 5/5. Näin varmistui tämmönen ateria tällä kertaa. Näin Kurmensa keittiössä valmistettiin sapuskat valmiiksi. Ja ai että, voin sanoa, että nyt on semmoinen sapuska, että ei voi muuta sanoa kuin näihin kuviin ja näihin tunnelemiin. Onpas hyvää. On ihan uskomattoman hyvää. 5/5. Ehdottomasti.